Pyhmäki taklasi Jypin Henrik Forsbergia, joka loukkasi tilanteessa polvensa eikä pysty pelaamaan enää loppukaudella. Ottelusarjassa 1-2 tappiolla olevan Jypin päävalmentaja Risto Duffa ei pidä yhden ottelun pelikieltoa riittävänä. Kyllä rangaistus pitäisi olla kuitenkin tuntuvampi, vähintään sen ottelusarjan kestävä. En mä tiedä, mitä SM-liigan kurinpito elimet tällä luvaa viestittää, että nämä on yhden ottelun mittaisia. Ne näki, että meillä on 6 pakkia. Se oli täysin tahallinen. Ne halusi meille vaan 5 pakkia ja sai sen. Et se nyt on ihan höpötystä, että se on vahinko. Se oli täysin tahallinen.